No niin, nyt Seija, ollaanko me nyt löydetty semmonen? Kyllä, juuri. Eli mikäs tässä on nyt tilanne? No tämä on ajosuunnan vastaisesti tähän ajanut, niin kuin edelläkin olivat autot ja luulu, että tämä suojatievirhe poistuu sillä. Eli tosiaan, tässähän on kaikki autot tuonne suuntaan, niin se luultavimmin, en tiedä onko hämännyt, en tiedä, mutta tämä on virheellinen. Kyllä. Ja mitäs me nyt toimitaan? No nyt me annetaan pysäköintivirhemaksu ja tilataan hinausauto paikalle ja tehdään lähisiirto. Se on välitön hinaus. Kyllä. Se on vaarallinen esimerkki siitä, että on pysäköity ajosuunnan vastaisesti syötien eteen. Keula tänne päin. Kyllä. Hän on tullut tästä oletettavasti tämän auton perään, kuvitellut tämän yksisuuntaiseksi. Miksi sä luulet, että tämmöinen uudistus tuli? Kansalaiset ovat halunneet sitä. Tämä on huono uudistus. Todella. Tässähän on suojatie ajosuuntaan tuolta. Eli eikö tämä ole laiton paikka? Kyllä, on. Päivää. Ei. Te olette suojaties. 5 metriä. No niin. Joo. Teillä kävi hyvä onni, kun oltiin tässä ohjeistamassa. Onko se hinauksen paikka välittömästi? Kyllä. Kyllä. Onko tämä yleinen ongelma täällä? On todella. Kesäkuun ensimmäisestä päivästä lähtien, silloin oli ensimmäinen auto, osui hyvin nopeasti. Aamulla oltiin liikkeellä, niin aamulla oli heti Fabianin kadulla oli suojatiessa kiinni. Miltä se tuntui muuten, kun tuli tuommoinen täysin uusi ongelma tänne? Hyvin erikoiselta ja hankalalta. Todella paljon työllisti kesällä kaikesta muustakin valvonnasta, niin sitten piti tietenkin hinausautot ja kaikki soittaa, niin työllistäväkin oli kyllä. Mitä luulette, mistä tämä johtuu, että ihmiset ei noudata tätä uutta sääntöä? No en uskalla sanoa välinpitämättömyyttä, että onko se vasten, tulkitsee jotenkin väärisen tilanteen. En keksi muuta selitystä, että ei voi olla kaikki niin välinpitämättömiä siihen määrään nähden. Eli tässäkin varmaan, siellä on kuski paikalla. Kuski on katsonut sitä, että tuli tämän auton perään suoraan. Ja... Joo, siellä kuski olikin paikan päällä. Ja... Hän pääsi pälkähästä. Se lähtikin. Hän pääsi pälkähästä. Me ollaan löydetty todella mielenkiintoinen kulma, koska täällä on niin kuin autot on lähellä suojateet, täälläkin on osa suojateiden päällä. Mm. Mutta mikä tässä on tilanne? Onko näin niin kaikki väärin? Tässä on 5 metriä lähempänä pisteestä tämä auto. Mutta siinä on vanha suojatie ja uusi suojatie on tuolla, mikä on merkattu. Ah niin, tuolla takana on suojatie. Joo, kyllä. Joo. Tämä on aivan oikein. Siinä mielessä, on, paitsi, että se on 5 metriä lähempänä pisteellä näin reunaan. Joo, eli oliko tämä sakkopaikka? Kyllä on. Tämä on sakkopaikka. Entä miten tuolla? Tuollakin ollaan suojatien joo, päällä. Joo, se suojatie on pois käytöstä, koska siinä on työmaa ja uusi suojatie on siirtynyt tuonne alemmas. Joo. Selkeästi merkattu. Liikennemerkeillä. Joo. Ja tässä sitten molemmat no, on tässä. Molemmat oikein kyllä. Molemmat tässä oikein. On yksisuuntainen katu. Kyllä tässä on aika paljon tulkitsemista tässäkin risteyksessä, kun katon. Kyllä meinaa laittaa pään pyörälle. Jos se kohtaa meidät, niin kysyy, että heidän auto on että hinattu tästä, niin me nähdään tällä laitteella. Ja jos ei me olla itsestään hinattu, että se on viety. Tässä on niin kuin nokka ihan oikein, mutta tämä on kuitenkin laiton. Virheessä alle 5 metriä. Tämä on selkeä tapaus. Kyllä, on. Kun jotkut yrittää huijata, ne voi laittaa omia kuvia, siirtää autoa ja ottaa kuvia. Osaatko arvioida, kuinka paljon päivässä te kirjoitatte sakkoja? No se vaihtelee piiristä, mutta sanotaan keskimäärin ehkä 10-15 ainakin. Että... Suojatiehen liittyen? No niitä tulee, se vaihtelee 3-6. Sieltä hinaaja saapuu, joka kutsuttiinkin tähän paikan päälle. Tosi auton tuulilasissa on pysäköintivirhemaksu, mutta se ei tässä vaiheessa riitä, nimittäin tämä on vaarallisesti pysäköity. Auto pitää välittömästi hinata. Onko tämä se ihan tyypillinen tilanne? Onko tämä ihan normaali, että näitä hinaajia tilataan? Kyllä on. Ja on lisääntynyt kyllä nyt tämän uuden lakimuudistuksen myötä. Lähisiirto tehdään, eli yritetään mahdollisimman läheltä katsoa sopiva laillinen paikka. Sinne lähti pysäköinninvalvojat ja myös auto. Pysäköinninvalvojat tosiaan lähtee auton mukaan näyttämään, että mihin se hinataan. Nyt on paikka turvallinen, mutta onko kuinka kauan pysäköinninvalvojien mukaan luultavimmin tässä on kohta uusi auto. Mutta senkin kohtalo sitten tiedetään.